Arvoisa puhemies! Poliisiylijohtaja Kolehmainen on vuonna 2019, ennen koronaa, jo esittänyt huolensa Ruotsin tyyppisestä kehityksestä. Te olette, ministeri Ohisalo, mielestäni unohtanut nämä kommentit, jotka ovat olleet jo ennen koronaa. Tässä keskustelussa on myös sekoitettu se, että mikäli emme halua lisää haitallista maahanmuuttoa, meidän tulee tehdä päätöksiä, että me emme ota lisää haitallista maahanmuuttoa. Toinen kysymys on se, että maassa olevat häiriökäyttäytyvät ihmiset, niihin tulisi kohdistaa toimenpiteitä. Voisitteko harkita esimerkiksi peruuttaa tällaisten ihmisten oleskelulupia tai karkottaa heitä? Entäpä oletteko tutustuneet tarkastusvaliokunnan viime kaudella tekemään lausuntoon esimerkiksi suomen kielen velvoittavuudesta ja suomen kielen kokeista? Arvoisa puhemies! Ensinnäkin alkuun se, että totta kai rikolliset palautetaan, mutta tässä keskustelussa on puhuttu nuorten pahoinvoinnista, joka on valtavan vakava, laaja ilmiö, joka koskettaa todella paljon, todella monia ihmisiä tässä yhteiskunnassa. Tässä keskustelussa on nostettu kaikkia niitä keinoja, joita meillä on käytössämme, joita vahvistamme hallituksena. Täällä sanottiin erittäin hyvin entisen sisäministerin toimesta, että rikolliseksi kukaan ei synny. Se on hyvä muistaa. Yhteiskunnalla on valtava vaikutus siihen, millaiseen elämään ihmiset kasvavat. Jos panostamme ja kun panostamme nyt sinne varhaiskasvatukseen, koulutukseen, kohtuuhintaisiin asuntoihin, kielikoulutukseen, kaikkeen tähän, matalan kynnyksen mielenterveys- ja päihdepalveluihin, tämä auttaa ihmisiä pysymään tässä kelkassa. Tietyissä maissa on tiettyjä esimerkkejä siitä, että osa ihmisistä ei ole päässyt integroitumaan yhteiskuntaan, ei ole päässyt koskaan osalliseksi siitä yhteiskunnasta. Ja tämä hallitus pitää kiinni siitä, että tämä Suomi on jatkossakin maailman turvallisin maa.